Nyt ollaan täällä Nokian logistiikkakeskuksella ja me ollaan tänne rakennettu sellainen vierin vastus-demorata, jota nyt lähdetään sitten demoamaan. Eli meillä on 3 erilaista ajoa tässä. Ensimmäisenä on, voisi sanoa, markkinoiden tämän hetken kärkeä edustavat kesärenkaat, jolla vedetään 2 vetoa. Eli päästään tuolta lavalta, lähettään auto, joka sitten vierii niin pitkälle, kun niillä pystyy vierimään. Sen jälkeen vaihdetaan renkaat, tarkistetaan ilmanpaineet ja sitten laitetaan markkinoiden parhaat talvirenkaat, eli Nokian hakkapelit R-talle, ja katsotaan, mihinkä ne vierii. Ja sitten viimeisenä katsotaan sitten tämmöinen lähitulevaisuuden Nokian prototyyppi, että mihinkä asti sillä sitten päästään ja päästäänkö parhaaseen A-ryhmään vai ei. Ja tämä on tämän demotilaisuuden tarkoitus. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. No niin, tässä viimeisenä 3. tehtiin tämä rullauskoe näillä Nokian kesärengasprototyypeillä. Ja niin kuin nähtiin, niin tämä tulos oli aika hämmästyttävän hyvä, eli päästiin jopa tänne
uuden normin mukaiselle A-luokalle. Ja tietysti herää nyt kysymystä, miten nämä renkaat eroavat sitten tämän päivän renkaista. Ja ihan kaikkia voida kertoa, mutta näissä on uusia teknisiä elementtejä, joita tullaan näkemään sitten seuraavan sukupolven Nokian kesärenkaissa. Osa näistä on vielä tämmöisiä laboratoriotason teknisiä ratkaisuja, mutta osa on varmasti semmoisia, mitä voidaan jo soveltaa seuraavassa tuotteessa. Haasteenahan on tietysti paitsi tämä vierintävastus, myös pitää myös nämä muut tärkeät ominaisuudet hyvällä tasolla. Erityisesti kaikki turvallisuuteen liittyvät pito, vesiliirto ja muut tämän tyyppiset ominaisuudet.